Siis mä en tiedä mikä siinä on, että jos mä nukun 4 tuntia yössä, niin mä oon ihan sikapiirteä aamulla. Mutta jos mä nukun oikeesti sen 8 tuntia yössä, niin ei. Totta kai väsyttää ihan sikana. Et mä en tiedä mitä mun kroppa oikein haluaa, että mä teen. Haluuko se, että mä en nuku siis ollenkaan? Okei, mutta tervetuloa tähän videoon. Mä oon Oona, hauska tavata. Tänään me mennään Kuvis-museoon, semmoiseen kiasmaan Helsinkiin, koska tänään on niinku koeviikko. Ja tänään on Kuviksen palkki, niin sen takia me mennään meidän Kuvisryhmän kanssa Helsinkiin. Mutta sen jälkeen me varmaan jäädään mun kavereiden kanssa shoppailemaan ja käydään kertaa ehkä kirppareita ja kaikkea. Niin tämmönen pikkuinen kirppisvlogi ja kaikkea. Ja mulla on tänään illemmalla treenit ja kaikkea. Niin tervetuloa seuraamaan mun tämmöistä perusarkipäivää. Siis kattokaa muuten miltä mun naama näytti yksi päivä. Apua! Okei, nyt mennään. Me lähdettiin nyt isäitä, mutta niinku äiti lähti sieltä pari juttua esimerkiksi taas. Haluatko sanoa mun videolle moi? Moi! Mä siis juoksin. Mä tulin hakemaan mun tämmösen lompakon, koska mulla on käteisenä rahaa, että jos mä käyn kirppareilla, niin voin tuhlaa mun käteiset. Moi! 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 Moi, nyt me mennään kiasmaan. Yeah. Nyt me tultiin tänne. Mennään moi. Okei, moi. Mä oon kiasmas. Terkkuja Oonan YouTube-videolle Kiasmasta. Me nyt analysoidaan tätä. Se niinku on sellainen roskasäkki, sellainen katukissa, sellainen, tiedätkö, sit se on vähän peloissaan, kun sen selkä on vähän korkealla. Niinpä. Onko sulla kommentoitavaa? Ei. Sitten me jäätiin kavereitten kanssa kiertelemään vielä omatoimisesti tuota kiasmaa ja oli oikeasti aika hienoja taideteoksia. Oh. Okei, Menet mäkkiin. Joo, me menet mäkkiin ja ne ja suunnistaa meidät. Joo, mulla on tämmönen näkki. Tietoja. Joo. Siis minä olen ainoat psykopaatit, jotka ei ikinä ota limua, vaan mä otan aina siis omenamehut. Sori, mä tuun nyt. Otit säkin omenamehun? Otin. Niin. Voitais sä nyt? Juu. Okei, me tultiin nyt syömään. Yummy! Jee. Okei, me mennään nytten... Mikä se on? Joku walking cross. Joo, se menee joku 6 minä kävelen. Tai siksi Orsel. Ei, siis se on Bro. Hei, toi on Nean unelma. Joo, tämän mä haluun. Joo. Kenen unelma se ei ois. Niinpä. Me ajateltiin, että me oltais käyty tossa Uffilla, mutta se aukesi vasta 4 ja kello oli tässä vaiheessa jotain 1, niin me mentiin suoraan vaan tonne Walk-in Closet-kirpparille. Ja siis tää kirppari oli tosi hyvä ja ei ollut edes niin korkeat hinnat, joten mä suosittelen käymään tuolla. Mä löysin 2 farkut, mutta ne oli liian pienet mulle. Kiitos! Okei, me mennään nyt Fidaan ja sit sen jälkeen me mennään... Mitä se oli? En mä muista. Punavuoren sinne jonnekin. Jonnekin kirppaan, niin ne pakottaa meidät. Joo. Nyt me tultiin FTAhan. Meidän kemian arvosanat tuli ja me päästiin läpi! Oikeesti? Tämmösen mä haluan ystävänpäivän lahjaksi. Niin. Toi on sepä. Mitä noin Rikko? Mennään Fidalle. Jee. Kaikkien tässä tarvitsee. Mä tykkään Fidalla itse tosi paljon siitä, että nämä vaatteet on tälleen jaoteltu väreittäin, esim. Punaiset, mustat, siniset, bla bla bla. Kattokaa mikä Antti Tuiskupaita, siis käykää joku nappaa toi, mä jätin sen jollekin tonne. Slay! Ihanat noi hatut. Sitten mä testasin tällaista mustaa paitaa, mutta mä en kuitenkaan ostanut tätä. Siis mua kaduttaa niin paljon, että mä en ostanut tää keltaista teepaitaa, on niin hieno, mutta 25 € on aika paljon käytetystä vaatteesta, joten ehkä mun tili kuitenkin kiittää mua lopulta. Siinä me käveltiin aika pitkä kävelymatka tämmöiseen Punavuoren patina kirpparille, ja tää oli tämmönen itsepalvelukirppis, ja tää oli oikeesti tosi hyvä.
Mä en itse ollut ikinä käynyt tuolla kirpparilla, mutta Nea suositteli tota. Ja oikeesti mäkin nyt suosittelen käymään tuolla, että oli niin söpö kirppari. Kattokaa nyt bootseja. Ja tämä, voi mitä tuon Tuhkivo-leffasta toi kärry. Ihan varmasti toi oli niin söpö. Sitten täällä oli kans alakerta. Ja siis oikeesti kattokaa. Siis, niin kattokaa kuin hieno. Oikeesti, mut siis toi on joku 119 €. Siis kattokaa mikä laukku. Wow. Tässä on Nea. Hei, mitä? 75 €. Tässä lukee Kringe. Kringe Y2. Aika kiva. Y2K. Wow. Joo, mä löysin parit farkut. Tämmöset tommoset. Kakestudion. Mä luulen jännät. No, Aina testaa. Dieselin tämmöset. Niin. Ne kopestaa. Mä nyt testaan, mä löysin tämmösen, niin tää on niinku 15 €. Se on ihan kiva. Tää on silleen, että niinku... Chatti, en mä tiedä. Chatti, auttakaa. Ai, joo. Mitä mennään tekemään? Joku fotokuusi. Mihin se? Okei. Jaa, niinku... Sitten yhtäkkiä kun me mentiin tässä Kampin aukion ohi, niin tässä oli tämmönen Kili energiajuoma-brändi, ketkä kuvasi TikTok-liveä, johon me kävi sanoa moi. Ja sitten nämä on tämmöinen ilmaiset energiajuomat. Kiitos tosi paljon. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Hyvää päivää jatkoa. Joo, tietysti. Mainossaan tälle. Jee, kiitos. Mikä tää oli? Sitten kun me päästiin tänne Kamppiin, niin me mentiin tämmöiseen kauppaan nimeltä Miku Miku. Ja täällä oli mahdollisuutena ottaa tämmöisiä söpöjä kuvia tämmöisessä photobootissa. Ja näistä tuli niin söpöjä. Täällä siis sai ottaa myös tämmöisiä rekvisiittoja mukaan noihin kuviin. Ne on edes. Kato, please ask stuff before paying. Hei, eikö tässä se on? Mutta niin, mä oon tehnyt täällä, se on tohon vai? Okei, no niin, tuu alemmas. Please select your preferred image. Hyi, mikä on? On kameraa. Tuo vähän tätä. Joo, kännykkä. Mä kanssa alkaa kanssa mun pelottaa. 3, 2, 1. Noihin kuviin olisi saanut valita tommosia ekstra tehosteita, mutta me ei otettu, koska ne oli söpöjä ihan tolleenkin. Kattokaa! Oikeesti, käykää kavereitten kanssa tuolla tai perheenjäsenen tai jonkun kanssa, tuolta tulee niin tollaisia söpöjä muistoja. Me tultiin nyt bussiin ja me mennään nyt Bellakirppikselle, joka on Triplaan lähellä. Siis me tultiin nyt Bellakirppikselle, täällä on paljon Y2K-vaatteita. Siis mikä? Oot sä ihan varma, että tää on white? Onks tää semmoinen Y2K? Tai sit joku tämmönen uimapuku. Ihana. Onks tämmönen? Joo, siis, tai tää. Wow. Siis Ois tämmönen häntä? Eikö ei. Mä löysin tämmösen, mä testaan tätä. Tää näyttää nyt ehkä tästä tyhmältä, mutta tää on 2 €. Hello! Sitten me tulin testaa paria vaatetta, mutta mä en kuvannut kaikkia, koska meillä oli oikeasti tosi kova kiire. Me käytiin vielä äkkiä suomalaisessa kirjakaupassa ja siis me mentiin junalla kotiin päin. Okei, ne on nyt esittelee, mitä se osti kaikkialta. Joo. Okei, nää ostin Bellakirppikset. Joo. Tämmöset kiusarpit. Sitten otan täältä. Tämmönen. Oi, että. Saatiin sai ilmoiteksi. Oi. Sitten vielä Ai niin, noi oli niin hyvät. tämmöset dieselin harkot. 15. Ei ole liikaa paha. Jep. Joo. Naamasta näkee, että ei ainakaan millään ei ole ainakaan mikään pödalin terävinkynä tänään nyt kuvassa näkee. Siis Eevi on tehnyt meidän tällaisista bupseista suklaabupseja, niin me nyt maistellaan niitä. Joo, arvatkaa kuka skippas treenit. Joo, sori, mä en jaksanut mennä sinne. Ja mulla alkoi anyways puoli tuntia sitten, että mä en edes olisi kerennyt sinne. Mua väsyttää siis niin paljon, mä en tiedä miksi mä oon niin uupunut tosta Helsinki-reissusta, en tiedä. Mutta anyways, nyt tulee shopping haul. Okei, ekaksi tämmönen Hollisterin huppari Bellakirppikseltä. Tämä maksoi joku, en tiedä, nämä mun 2 vaatetta maksoi 11 €, joten en tiedä, mä en ottanut kuittia. Okei, sitten tää toinen vaate ja nämä on tällaiset farkut. Ja tässä on nämä niinku eestä tämmöset. Tuossa on tämmönen numero 5 ja sitten takaalta. Joo, tämmöset. Sitten viimeiseksi tämmönen energiajuoma ja sitten ja sitten tää Photoboot, tämmönen kuvasarja. My girls. Kiitos tosi paljon sulle, joka katsoi tämän videon tänne asti. Ja pitäisikö alkaa tekemään enemmän YouTube-videoita? Ehkä musta tulee tämmönen tubettaja tänä vuonna. Mutta kiitos tosi paljon ja mä en enää kuvaa, koska mä väsyttää niin paljon. Mutta hei hei ja tilatkaa mun kanava.